tulin tuosta äskeisen puron yli. Se oli yllättävän syvää. Piti mennä tuommoista kelopuuta pitkin. Köpötellä sitä. Otan kompassilla tästä vaan semmoisen summittaisen suunnan. Ainakin suurin piirtein. Löydän sen seuraavan polun pään. Se on tuolla hetkisen matkaa. Kompassisuunta on aika lailla hyvä. Huomapäätunturi on tuolla näkyy. Se on tuonne tuohon suuntaan. Sitä pitäisi se polo löytyä. Ei muuta kuin eteenpäin. Tässä on ihan hyvää maastoa kävellä taas vaihteeksi. Ammaskurun autio- ja varaustupa on siinä. Kilometriä tasan 10. 10.07. 3.9 kilometriä keskimäärin. Tässä sitten T-taukoja. Muutenkin taukoa pitää. Katsella sitten reittiä tuonne. Vuorenvarkka. Siellä on varaustuva puoli tossa ja tässä on autiota. Ammaskurun autio tuvassa ei ollut ketään, eikä näkynyt varaustuvan kappuolella oleva. Ihan rauhassa sai tuossa syödä ja oleskella ja levätä. Nyt onkin virtaa taas sitten koneessa ja jaksaa lähteä painamaan kohti Muorenvaarakkaa. Tästä nyt vaan tuohon suuntaan. Polut vaan parantuu. Tuo jo kunnon mänkiä ura tässä.
poistun täältä valtatieltä tänne suuntaan. Tää tunturin laitaa tuolta tulee jossain vaiheessa polku vastaan. Ja mä pääsen sitten tonne Vuorenvarkkaan. Tästähän mennään ihan selvä mönkijän ura sinne suuntaan, minne mäkin olen menossa. Tätä ei ole karttaa merkitty kyllä, mutta pidetään polku. Karttaan on merkitty vaan sitten tosta kilometrin verran eteenpäin siellä karttamerkintä tästä polusta. Eipähän tarvi suunnistella. Helpottaa asiaa. Pää tulee jossakin tuolla vastaan kohta. Tässä oli aika häijyäkin maastoa kivikkoista ja sammaleiden peittämiä kiviä, niin ne on kaikista häijympiä.